Nosta toinen jalka ylös kohti kattoa, ota sieltä jalasta jostain kohtaa kiinni, pyöritä nilkkaa. Lattialla jäänyt jalka, niin se voi toki olla myös koukussa. Saat helpotusta vähän siihen takareisivenytykseen. Ja sitten toinen jalka, nosta ylös ja pyöritä nilkkaa. Tietty myös toiseen suuntaan. Hyvä. Tuo sieltä jalka nilkkapolviasentoon. Tuo molemmat jalat lähemmäs ylävartaloa. Pakaran puolelle venytystä ja sä saat tehostettua tätä venytystä niin, että koitat saada sieltä vähän selkää notkolle tai pikkasen irti sieltä lattiasta, eli jos ei muuten tunnu siellä pakaran puolella venytystä, niin ei kannata välttämättä tuoda jalkoja lähemmäs kasvoja, vaan suoristaa ja notkistaa vähän selkää. Ja sitten toinen pakaran puolelle venytystä. Hyvä. Otetaan toisenlainen pakaravenytys ja samalla vähän sinne selkään kiertoa. Toinen jalka koukkuun, vastakkaisella kädellä sieltä jalasta kiinni, tyhjä käsi auki sivulla ja kaada se jalka sinne vastakkaiselle puolelle. Samalla katse kääntyy poispäin jalasta sinne tyhjän käden puolelle. Palauta takas keskelle ja vaihda puolta. Eli jalka koukkuu vastakkaisella kädellä sieltä kiinni ja kierrä sivulle. Katse kääntyy poispäin. Sitten voit kääntyä siitä kokonaan toiselle kyljelle. Ja etureisivenytys joko täällä alhaalla kylkimakulla, ota päällimmäisen jalan nilkasta kiinni. Tai sitten voit nousta sieltä ylemmäs istumaan. Kantapää pakaran viereen, nojaa taakse. Ja voit toki koukistaa sieltä sitä vapaata jalkaa myös ja ottaa sieltä vastakkaisella kädellä kiinni. Tämä saattaa vähän ehkä helpottaa tätä etureisivenytystä. Hyvä. Ja vaihda toinen puoli. Eli joko toiselle kyljelle päällimmäisen jalan nilkasta kiinni tai sitten istuen nojaa taakse kantapää pakaran vieressä. Hyvä. Nouse sieltä sitten ylös istumaan. Jalat auki. Työnnä sormilla selkää ylös suoraksi pystyyn sieltä selän takaa lattiasta. Suoristat selkää. Ja sit voit työntää samalla myös sinne eteenpäin ja jätä joko kädet tänne selän taakse. Tai sitten voit tuoda kädet sinne etupuolelle antamaan vähän lisäpainoa siihen venytykseen. Ja sitten lähdetään tästä venyttämään puolelta toiselle niin, että toisen käden voit tuoda sinne lattiaan, kurota vastakkaisella kädellä sinne jalkaa kohti, rintakehä kääntyy jalkaa kohti, vaihda etukautta toiselle puolelle ja toinen käsi voi antaa tosiaan tukea sieltä lattiasta. Ja sitten uudestaan sinne keskelle ja toinen jalka käännä rintakehä keskelle. Ja toinen jalka käännä rintakehä mukana. Palauta keskelle ja venytä vielä uudestaan sinne
eteen. Sitten nouset sieltä ylemmäs, selkä suorana, taas voit auttaa käsillä sieltä selän takaa lattiasta selkää ylös pystyyn. Pidä pakarat lattiassa, istuinluut lattiassa, käsi ylös, taivuta sivulle. Ja sitten vaihda toisen puolen, käsi ylös, taivuta sivulle. Vaihdetaan vielä uudestaan, käsi ylös ja taivuta. Ja pidä ne pakarat siellä lattiassa ja taivuta toiselle puolelle. Sitten nostat ylös, tuo polvet yhteen, koukkuun, polvitaipeista kiinni. Pyöreä selkä, notkista taakse. Suorista selkää, avaa polvia, työnnä rintakehää eteen. Ja taakse, eli siis pyöreä selkä. Käsivarsin yläselkää venytystä. Avaa polvia, työnnä rintakehää eteen. Ja sit vielä taakse. Ja nosta ylös. Toinen jalka suoraksi, toinen jää koukkuun. Vastakkaisella kädellä sieltä jalkapohjan ulkosyrjästä kiinni. Uudestaan vielä vähän venytystä sinne käsivarteen yläselkään. Nyt yksi puoli kerrallaan. Eli vastakäsi jalka ote, työnnä jalalla eteenpäin, selällä taaksepäin. Ja vaihda toinen puoli. Pyöreä selkä. Työnnät selällä taaksepäin, jalalla eteenpäin. Ja voit päästää irti. Tuo jalkapohjat yhteen, salmiakkiasento. Suorista taas selkää, ota sieltä jaloista kiinni. Ja sit voit viedä rintakehää eteen ja alas. Tai eteenpäin. Vähän sinne sisäreisien puolelle venytystä vielä lisää. Hyvä. Tuu kyykkyyn. Tai mä näytän myös toisen vaihtoehdon. Tällainen puolikyykky. Toisen jalan polvi maassa, toisen jalan varpaat maassa. Ja ylävartalon painolla säädät tätä niin, että kun viet kantapäätä lattiaa kohti, niin saat sinne akillesjänteen pohkeen puolelle venytystä. Jos tää ei tunnu tai et saa venytettyä, niin kulmanoja, painat rintakehää kohti lattiaa ja sitten täällä voit nostella, koukistella polvia, painaa sieltä kantapäitä alas. Viedä rintakehä vähän kauemmas. Hakee sen oikean kohdan sieltä, että missä kohtaa saat pohkeet venymään. Ja sitten jos olet täällä toispuoleisessa asennossa, niin vaihda nyt toinen puoli. Eli tämmönen toispolvikyykky. Ja sitten kantapäätä nostat sieltä ylös lattiasta ja painat rintakehällä alas tai säädät sitä venytystä viemällä painoa eteen ja taakse. Haat sieltä sopivan kohdan. Hyvä. Tuu sitten istumaan. Ota joku mukava istuma-asento. Voit toki istua tuolillekin, kunhan se ei ole kauhean pehmeä se tuoli. Tai sohvalla, kunhan se on kauhean pehmeä, niin että saat pidettyä selän rentona pystyssä ylhäällä. Avaa kädet. Ota kyynärpäästä kiinni. Avaa uudestaan. Ota toisesta kyynärpäästä kiinni. Ja vielä uudestaan kumpikin puoli. Ja tuo kädet alas. Pyöräytä olkapäitä, tuo kädet ristiin kyynärpäitä myöden, kiepauta toistensa ympäri, paina alas, nyökkää eteen ja sit kallistut päätä toista olkapäätä kohti ja toista olkapäätä kohti vuorotellen.
Hyvä. Vaihda kädet toisinpäin ristiin. Paina alas ja kallista päätä puolelta toiselle. Palauta keskelle, kädet taakse, sormet lattian röyhistä, rintakehää eteen, katsetta vähän ylös. Ja palauta rennoiksi, kädet sinne sivuille, pyöräytä olkapäitä, käännä päätä puolelta toiselle. Jätä keskelle, kallista päätä puolelta toiselle. Jätä keskelle, nyökkää eteen, nosta nenää ylös. Ja jätä sinne alas, jos haluat, niin kädet takaraivon päälle lisäpainoksi. Kädet alas, käännä nenä ylös kohti kattoa. Ja sit uudestaan alas kohti lattiaa. Palauta keskelle ja otetaan vielä yksi viimeinen venyttely tai pienehkö venyttelysarja. Tuu konttausasentoon. Pyöreä selkä, notkoselkä, vuorotellen muutama kerta. Pyöreä selkä, katse napaan. Notkoselkä eteen. Seuraavan pyöreän selän jälkeen palauta keskelle, koukista nilkat, nosta polvet irti lattiasta, työnnä rintakehää kohti varpaita. Palauta takas alas, nilkat suoraksi, kävele eteenpäin käsillä, päästä lantiota alas, älä roiku siellä olkapäiden päällä, vaan nosta olkapäillä ylöspäin. Lantion seutu keskivartalo rentona. Ja sit viet painon taakse, jätä kädet pitkälle eteen, voit tuoda varpaat yhteen, isovarpaat yhteen ja päästä kädet ihan rennoiksi sinne lattiaan, otsapatjaan. Ja sit vaihdat sieltä vielä kädet sinne jalkojen puolelle, eli saadaan yläselkäkin oikein pyöreäksi.